Petri Österberg Oulun yliopistossa tutkijatohtorina siellä ja ympäristö- ja kemiantekniikan tutkimusyksikkö, säätötekniikan tutkimusryhmä ja vielä tämmöinen biojalostamon mittausten alaryhmä. Itse pidän majaa täällä Kajaanissa, eli Kajaanin Oulun yliopistolla on Kajaanissa kampus, jossa on tuommoinen 40 työntekijää. Se ei kaikille ole tuttu, mutta siinä yksikössä työskentelen. Ja tuossa otsikon aiheena on tämä prosessiin tehoa optimoinnilla ennustava malli rakenteille. Ja kuten huomaatte, tässä otsikossa lukee rakenteilla, eli meillä on projekti siinä vaiheessa, että varsinaisia tutkimustuloksia en vielä pysty tässä esittämään, mutta tämä webkahvien aiheeseen biokaasutuotannon uusiin teknologioihin menee hyvin tämä meidän tekeminen, niin sillä esittelen kyllä hyvin keskeeräistä hanketta vielä. Ja tässä meidän hankkeen perustiedot, eli hanke käynnistyi tuolla viime vuoden aivan loppupuolella ja tarkoitus on jatkaa ensi vuoden loppuun. Budjettina on 320 000 euroa ja EU-rahoitteen eli maaseudun kehittämisen maatalousrahastosta on saatu rahoitus tähän tutkimukseen ja hankkeessa on mukana Oulun yliopistolta 2 yksikköä, eli mittaustekniikan yksikkö, joka on kokonaan täällä Kajaanissa ja sitten minä edustan ympäristö- ja kemian tekniikan yksikköä, ja siellä se säätötekniikan ryhmä, jossa suuri osa on Oulun päässä, meitä on pari henkilöä täällä Kajaanissa myös tekemässä tästä yksiköstä. Sitten 2 yritystä, Digikierto Oy ja Doranova Oy on mukana ja Viskalin tila. Ja nämä 2 ensimmäistä on saamassa rahoitusta tästä hankkeesta ja Doranova ja Viskalin tila eivät ole tästä EU-rahoitusta saamassa. Eli tutkimukseen tämä rahoitus niin kuin kohdistuu. Ja tutkimuksen kohteena on Viskalin tilalle Muhokselle rakennettava biokaasulaitos, ja tuossa kuvassa nyt on se kesäkuulta kuva siitä biokaasulaitoksen perustuksesta, kun sitä ollaan rakentamassa, että hanketta suunniteltiin parisen vuotta sitten, ja silloin arvioitiin siinä hankesuunnitelmassa, että tämä käynnistyy toukokuussa, päästään prosessia ajamaan ylös. Sitten siinä kun projekti sai rahoituksen, eli kävi sen arviointikierroksen hakemukset, tai taisi olla parikin kierrosta siinä, mihin laitettiin, ja silloin arvioitiin, että se kesän jälkeen käynnistyy, ja nyt vielä kun hanke on ollut jonkun aikaa käynnissä, niin tuo biokaasulaitoksen rakentaminen on tietysti nyt hyvässä vauhdissa, mutta arvio, että se saadaan startattua nyt tammikuussa tuossa niin kuin tai viimeistään lopputalven aikana, jolloin sitten alkaa kertyä sitä dataa meidän mallintamista varten. Eli tietysti tämä on vaikuttanut meidän hankkeen toteutukseen, että me on nyt pystytty tekemään toistaiseksi valmistelivia töitä, mutta sitten alustavia tuloksia ei ole vielä tässä webinaarissa esitettävissä. Tuossa on sitten näitä on mukana olevien tahojen logoja ja sitten tuossa EU-logot ja maaseudun elinkeino- ja ely-keskuksen logot mukana, että tuo EU-logo näissä pitäisi olla aina mukana, kun rahoitukseen liittyvää tekemistä esitellään. Hankkeen tavoitteena tässä nyt tärkein tavoite on rakentaa saatavilla olevaan tietoon perustuen biokaasulaitoksen matemaattinen malli. Ja tätä saatavilla olevaa tietoa on esimerkiksi nämä raaka-aineen syöttötiedot, eli tarkoittaa, että mitä biomassaa sinne ollaan syöttämässä, on se sitten lantaa, nurmea, teurasjätettä ja niin edelleen, kuinka paljon sitä syötetään ja milloin, ja tietysti kuinka paljon se vaihtelee, tämän tyyppisiä asioita. Eli sitten on tuo prosessissa saatavat mittausdata, esimerkiksi lämpötila, pH siellä mädätysprosessissa. Sitten sitä kemiallisia analyysejä tullaan tekemään, niitä voidaan hyödyntää tässä mallin rakentamisessa, ja sitten taas kaasusta voidaan ottaa mittauksia, kuinka paljon sitä on tullut ja minkä laatusta se on, eli mitä siinä on esimerkiksi hiilidioksidipitoisuus tai muut haitta-ainepitoisuus. Vielä voidaan tässä mallissa käyttää tämmöistä muuta dataa, vaikka prosessilaitteesta lähtevää tämmöistä vaikkapa kuljettimien ottamaa virtaa tai sekoittimien ottamaa virtaa, tätäkin voidaan hyödyntää tässä mallin rakentamisessa. Ja sitten tämä tavoitteena on siis tehdä dynaaminen malli, joka siis ottaa mallin tätä tuotantoa jatkuvasti ja ottaa huomioon syötteissä, prosessissa, ympäristöolosuhteissa ja niin edelleen
tapahtuvia muutoksia hyvinkin nopeasti. Tämä voi olla ihan tuntitasolla tapahtuvia muutoksia, vähintäänkin päivätasolla tapahtuvia muutoksia huomioidaan, mutta voidaan ihan vaikka tunneittain. Ja tämän muutosten perusteella sitten malli arvioi tai oikeastaan näiden muutosten vaikutusta esimerkiksi tämän biokaasun määrään tai laatuun. Yhtä hyvin se voi olla tarvittavaa energiaa ja niin edelleen. Ja sitten on olemassa tämmöisiä staattisia malleja, joita käytetään laajastikin ja yleensä kun arvioidaan niin kuin biokaasulaitoksen rakentamisen kannattavuutta, niin monesti näillä staattisilla malleilla niitä arvioidaan ja mekin ollaan tehty semmoinen staattinen malli tähän Viscalin tilalle rakennettavalle biokaasulaitokselle. Ja staattisessa mallissa pyritään tyypillisesti ennustamaan niin kuin vakiosyötteillä keskimääräistä ja vaikkapa vuotuista tuottoa ja sen taloudellista kannattavuutta. Ja sitten kun tuo dynaaminen malli on saatu kasattua, niin sen idea on, että ennustetaan sitä, miten se prosessi käyttäytyy ja sitten optimoidaan sitä prosessia. Eli me tavoitteena on maksimoida se biokaasun laatu ja määrä ja yksi merkittävä tekijä siinä on todennäköisesti tämmöinen, että syötetään oikeata raaka-ainetta oikeaan aikaan oikea määrä, jotta saadaan se mahdollisimman suureksi se biokaasun tuotto, tai vaihtoehtoisesti, jos se lähtee vähän niin kuin ajautumaan vähän väärään suuntaan, niin sitä pystyttäisiin ennakoimaan ennen kuin ollaan siinä tilanteessa, eli voidaan välttää tämä tilanne. Ja tämä voi olla voidaan prosessia säätää niin kuin sen prosessin parametria, mutta hyvin tyypillinen ja varmaan merkittävin tapa on, että laitetaan sitä taas jotain toista niin kuin raaka-ainetta, tai voihan siellä olla tämmöisiä lisäaineitakin, joilla pyritään kääntämään. Mutta joka tapauksessa tämän optimoinnin tarkoituksena on niin kuin ennakoida näitä tilanteita. Ja sitten niin kuin tuossa pyritään myös energiankulutuksen minimointiin, eli pyritään käyttämään mahdollisimman pieni, mutta riittävä määrä kuitenkin haluttuun tarpeeseen. Eli monestihan energiaa käytetään sillä, että jos ei tiedetä tarkasti, niin käytetään sen verran, että varmasti riittää. Että tässä voi olla sitten tämmöinen säästömahdollisuus myös. Ja näyttää siltä, ja näiden staattisten mallien perusteella, mitä tässä on tehty, niin että mitä laajempi biokaasulaitoksen raaka-ainevalikoima on, niin sitä enemmän hyötyä tämän prosessin ennustavalla optimoinnilla on saatavissa. Ja tämän perusteella meillä valikoitutaan Viscalin tila tutkimuskohteeksi, kun siellä on hyvinkin laaja tämä ennakoitu raaka-ainevalikoima. Ja tuossa nyt noita on luetteloitu naudan kuivalanta, ylivuotinen rehu, kotitalouksien biojäte, elintarvikeliikkeiden eli kauppojen biojätteet, rasvakaivolietteet esimerkiksi ravintoloista, meijeri, heräjäte, teurasjäte, kalanperkuujäte. Nämä oli niin kuin listattu siinä. Ja vielä leipomobiojätekin on mahdollisuuksien rajoissa, että otetaan sinne mukaan. Eli hyvin laaja tämmöinen raaka-ainejakauma sinne on tulossa. Tyypillisestihän monilla pienillä maatiloilla tuo biokaasulaitoksen raaka-aineena on nuo kaksi ensimmäistä tai kuivalanta tai lanta ylipäätään voi olla lietteenäkin, ja sitten tuo rehu voi olla sitten nurmea lisänä, ja syötemäärät saattaa olla aika vakiona ympäri vuoden, jolloin prosessi on kohtuullisen vakaa, ja optimoinnilla, mallinnuksella ja optimoinnilla saatavat hyödyt todennäköisesti pienemmät, mutta tässäkin voi olla siinä energian säästön optimoinnissa niin kuin mahdollisuuksia, että näihinkin voidaan jossain vaiheessa mennä, mutta tietysti lähdetään liikkeelle näistä laajemman raaka-ainevalikoiman biokaasulaitoksista, joista todennäköisemmin on hyötyjä saatavilla. Mutta jos näistä tässä päästään todella hyviin tuloksiin, niin kyllä me varmaan sitten tämmöinen malli väsätään pienemmillekin laitoksille, mutta askel kerrallaan mennään. Ja vielä yhtenä tavoitteena tässä projektissa on kehittää kemiallisia mittauksia ja niiden automaatiota dynaamista mallia varten. Eli täällä Oulun yliopiston mittaustekniikan yksikön kemistit sitten kehittää näitä kemiallisia analyysejä, joita me hyödynnetään sitten tietona siihen malliin, jota me taas rakennamme. No, tässä nyt tämä projekti niin kuin kokonaisuutena, eli tuolla on sinisellä on nämä projektiin osallistuvat tahot, eli Oulun yliopisto, säätötekniikka, eli minun yksikkö, kerätään dataa ja mallitaan tämä biokaasun tuotantoprosessi ja sitten tehdään siitä se ennustava, tai sillä mallilla ennustavasti optimoidaan tätä prosessia, ja siinä meillä on myös tämä hankkeen koordinointi ja tiedotusvastuu. Sitten mittaustekniikan yksiköllä oli, kuten äsken sanoin, tuo kemialliset analyysit ja niiden automatisointi, ja tämä tulee tuossa tuo nuoli tarkoittaa sitten, että se on niin kuin meidän mallinnusta varten tätä tehdään.
Sitten Digikierto Oy on pieni yritys, joka tekee sitten teknillis-taloudellista mallinnusta hankkeen loppupuolella. Doranova on yrityksenä mukana, eli heidän biokaasulaitos on tämä, mikä sinne Viskalin tilalle rakentaa, ja he tuovat niin kuin näitä alan asiantuntemusta tähän myös ohjausryhmän kautta, ja he eivät ole saamassa rahoitusta tästä. Ja sitten tässä meillä on pienempänä niin kuin osiona myös tämä Doranovan pilottikontti, eli tämä metanointiprosessi, josta puhuttiin, ja siellä Vehmaalla mainittiinkin, että on tuo Doranovan pilotointikontti, niin meillä oli tarkoitus, että tässä hankkeessa myös mallinnetaan sitä prosessia, mutta pienemmällä volyymilla kuin tätä varsinaista todellista biokaasulaitosta, mikä tuolla Viskalista tulee. Mutta tämä nyt tietysti on hanke vähän viivästynyt ja meillä pikkusen on mietinnässä, että miten se tehdään ja tehdäänkö yhteistyönä nyt tuolla, kerätäänkö dataa ja tuolta Vehmaalta ja tuodaanko sitä konttia tänne Muhokselle, jossa tämä Viskalin tilan biokaasulaitos on rakenteilla. Mutta joka tapauksessa tarkoitus on myös niin kuin pieneltä osin koittaa mallintaa sitä pilotointikontissa tapahtuvaa metanointiprosessia. Kyllä. Ja tässä nyt on tästä staattisesta mallinnuksesta, eli se on Excel-pohjainen malli, ja meillä on niin kuin metanin tuottopotentiaalin laskenta ja tämän kaasulaitoksen teknillis-taloudellisen tarkastelu, ja meillä on siitä teetetty diplomityö muutama vuosi sitten, ja se laskee tuon energia- ja massataseen ja taloudelliset laskelmat, ja sitten tätä on sovellettu tähän Viskalin biokaasulaitokseen ja Doranovan näiden datan pohjalta, ja tuossa on esimerkki siitä, kuva siitä Excel-taulukosta ja tässä seuraavassa kalvossa sitten, että miten Viskalin tilalla laskeskeltiin tätä näin. Eli tuossa tässä ensimmäisessä taulukossa näkyy, että mikä on niin kuin Doranovan mukaan metanin tuottopotentiaali näissä eri raaka-aineissa, ja sitten tuossa on Syken biokaasulaskurin mukaiset arviot, mitä se tuote olisi mistäkin näistä, ja sen mukaan sitten on laskettu täällä näitä parametreja biokaasun tuotantoa, energiatehoa, lämmitykseen tarvittavaa tehoa, hygienisointia ja niin edelleen. Ja tässä on niin kuin Doranovan laskelmat, tässä on meidän omalla mallilla, siis tämä on nyt tämä staattinen malli, jossa on käytetty näitä Doranovan parametreja, ja sitten tuo alimmainen on niin kuin Syken parametrien mukaan laskettu sillä meidän mallilla, ja aika lähellä nämä on toisiaan. No sitten tämä varsinainen pointti tässä, eli tämä dynaaminen mallinnus, eli meillä on tätä jo pikkusen kopastu, eli siitä on tehty kandidaatin työ, ja tuossa on Ruususen, mikä meidän professori on ollut mukana tämmöisen julkaisun tekemisessä, myös Sorsa Aki on meidän laitokselta, ja tässä on linkit julkaisuihin, jos myöhemmin haluatte tutustua näihin dynaamisten mallien rakentamiseen, ja sen mallin pohjana tulee olemaan yleisesti käytetty dynaaminen ADM1-malli, eli Anaerobic Digestion Model number 1, ja tätä on sitten, se on tutkimustarkoituksiin käytetty aika monimutkainen malli, ja tätä sitten on yksinkertaistettu, että se olisi tämmöisissä sovelluksissa sopiviksi, ja tätä tullaan soveltamaan sitten siinä Viskalin tilalle, kunhan meillä alkaa kertyä sieltä Viskalin tilalta dataa. Ja mitä nyt hankkeessa on tehty, niin meillä laitos ei ole valmis, niin aika lailla valmistelevia töitä on tehty, eli biokaasulaitoksen tilanteeseen suunnitelmiin on tutustuttu saatavilla olevan materiaalin puitteista. Sitten on vierailtu siellä pari kertaa laitoksen rakennuspaikalla. Pari tutkijaa meillä oli tämmöisellä Biokama-hankkeen opintomatkalla, jossa kierrettiin useampia biokaasulaitoksia ja siellä tutkailtiin, millaista dataa niillä on saatavilla tämmöistä mallinnusta silmällä pitäen. Sitten tätä tietysti ollaan suunniteltu, miten kerätään Viskaalista tätä dataa laitossuunnitelmien perusteella, ja koesuunnittelussa on tämän edellä näytetyn staattisen mallin avulla määritelty, että olennaista on varmaankin syöttösuhteiden vaikutus biokaasun tuotantoon ja saantoon, eli tämä on se, mistä me ennakoidaan, että laaja raaka-ainejakauma vaikuttaa tai niin kuin siihen, että optimoinnilla saatavien hyötyy, eli sillä se varmaan on maksi. No, tämä staattinen malli siis on tehty, kuten tuossa nähtiin, ja sitten kemiallisia analyyksiä ja on alettu harjoittelemaan, ja meillä on Maaningan biokaasulaitokselta tehty tämmöinen reaktorilietenäyte. Tuossa on kuvassa tämmöinen kuljetettava analysointilaitteisto, joka on ollut tuossa
tuossa varmaan kaivokselle lähdössä, mutta sitä tullaan muokkaamaan varmaan tähän biokaasulaitoksen analysointeihin sitten. Ja sitten tänne kemiallisiin ja biokemiallisen hapenkulutuksen määrittämiseen on näitä tarvikkeita hankittu. Ja sitten tuo metanointikonttiin toimintaa on piirustuksia ja mittauksia sillä tavalla tutustusta mallintamista silmällä pitäen. Ja seuraavaksi tullaan tekemään siis kemiallista keräämään mittausdataa ja kemiallista analyysidataa. Ja sitten kun prosessi käynnistetään vuoden 2024 alussa, niin sitä alkaa meille kertyä ja sitten päästään siihen mallinnukseen, dynaamisen mallinnuksen kimppuun tarkemmin ja paremmin. No, sitten kehitetään näitä kemiallisia analyysejä, niiden automatisoinnin mahdollisuuksia tutkitaan ja sitten on tuo prosessin ennustava optimointi dynaamisen mallin avulla, mikä on oikeastaan tämä projektin ydin. Että sitten se tehdään ja tuossa vielä mainintana tuo pilottikokoluokan metanointiprosessin mallinnus ja simulointi pienemmällä panostuksella ja tässä Doranovan kontissa, joka nyt on siellä Vehmaalla. Ja sitten tietysti lopuksi tulosta analysointi, että kuinka paljon biokaasun tuotantoprosessin mallintaminen ja optimointi auttoi raaka-aineen kulutuksessa tai helpotti sitä pienensi raaka-ainekulutusta, nosti biokaasun tuotantoa ja säästi energiaa. Eli näihin halutaan vastaukset ja oletuksemme on, että kaikissa päästään eteenpäin, mutta kuinka paljon ja mikä merkitys sillä on, niin se jää sitten projektin jälkeen tulokseksi. Vielä tästä voisi mainita, että tiedotus, että tuossa hankkeella on verkkosivu. Tämmöinen, saatte tietysti tänne kalvosarjan, niin tuosta voitte sen linkin napata. Tällä hetkellä siellä on hankkeen perustiedot, mutta sitten kun tuloksia alkaa kertyä, niin täydennetään tietoja sinne ja ollaan esitelty myös muutamilla muilla foorumeilla tässä sitä pientä listausta. Ja sitten tässä on meidän porukka, jolla tätä on tehty, eli minä olen projektipäällikkönä, Ruususen Mika professori vastuututkijana, Kaima, Petri Hietaharjo ja Teemu Pätsi on tehneet mallinnusta ja Tuomas Niskanen ja Jasmina Haverainen on näistä kemiallisista analyyseistä vastuussa. Ja Mika ja Petri on Oulussa ja me 4 muuta asutaan Kajaanissa. Eli tällä tavalla 2 yksikön kesken tätä on tehty tekemistä. Ja kiitokset tästä ja saa kysyä nyt, jos on aikaa. Ja sitten, jos on myöhemmin haluaa olla yhteyksissä, niin tuossa on yhteystiedot. Kiitoksia.